Heippa! Toi Merianne mielessä blogista haastettiin mut tähän Ice Bucket Challengeen, joka on siis ALS-sairautta sairauden puolesta. Ja mä en kestä kylmää tai luota Eetuun, enkä mun pikkusisko Essiin, joka oli auttamassa veden tekemisessä ollenkaan. Mut niin, mä haluaisin haastaa ainakin siskoni Essin. And I would also like to nominate my beloved husband. Hei! Ja kaikki, jotka joutuu googlaamaan, että mitä ALS tai mikä sairaus on kyseessä, niin haaste on teidän. Nyt. Amilla poistava, sieltä tulee kylmää vettä. Tuu Samilla tän. Meistä on ne mummut kanssa. No niin. Pysy paikoilla. Kerran se vaan kylmää. No niin.